Hei kaikki Jonnet ja Jonnen maisemat. Me olemme matkalla hyvin talvisissa maisemissa kohti Tamperetta, koska tänne niin kuin Tampereen seudulta tuli vihdosta viimein lunta, 5/5. Me käydään tiputtamassa nainen Stockmannille ja sitten menemme pitämään jokaisen äijän lempijuttua, eli käydään ostaan 5/5 näytönohjain. Nyt on pojat käynyt niin iso virhe, että käytin vahingossa 500 euroa näytönohjaimeen. Joo, vähän kaduttaa, vähän baba boy. Mutta mä ostin tän ihan vaan, että Alisa saa mun vanhan näyttiksen, että siitä tulee oikee gamer girl. Niin ehkä se on ihan ok. Nyt Alisasta voi tulla gamer girl. Me ollaan saavuttu mun vauvan kanssa kotiin ja nyt me editoidaan tämä video loppuun, rendataan se ja upataan se ja sitten me päästään pistämään tätä kiinni. Siellä se video nytten renderaa, joten me voimme avata tämän paketin, jota voit nyt kuvata. Tässä se on, se laatikko, jonka me nyt avaamme. Miksi minä ostin tämän näytönohjaimen? En tiedä. Oli Pirkkalan verkkokauppa oli menossa kiinni ja mulle tuli ihmispeko, niin mä vaan otin sit jonkun. Tässä ei ollut kauheasti valintaprosessia. Mulla on ollut aina ennenkin asuksia. Ja mulla ei ollut ongelmia asuksen näytönohjainten ja emolevyjen kanssa, niin meillä on täällä uusi. Ja tässä on hyvin samanlainen paketointi kuin mun edellisessä asuksessa. Vaikka tää on vaan huomattavasti isompi. Ja kato Alisa, mikä täältä paljastuu. What? Tiedätkö mikä tää on? En. Ootko sä tyhmä nainen? Naiset ei tiedä tietokoneeksi. Miten tätä ajetaan? Siinä se on. Näillä muilla ei ole kauheasti merkitystä. Mitenköhän p***taan kiinni täällä, Do? Onks tässä ohjeet? On, mut mä en saa selvää. I'm a simple man. Tässä on muuten tosi paha avaa näitä tämmösten sänkyjen päällä. Tulee staattista sähköä. Se ei kinee. Kato, täällä on backplate. Mulla ei oo tossa 1060, mikä mulla on, niin backplate alleskaan. Mikä se on? Se on niinku tää metallilevy tässä takana. Siinä on vaan se... Mä voin näyttää sulle sitten. Okay. Tämmönen. Mötikkä. Jätämme sen odottamaan, että saamme videon upattua. Tää on iso. That's what she said. Mitä sä teet? I'm giving kisses. What? Advanced lady. Ei kyllä se ole joo. Mutta eipä mun edellisessäkään. It's my new baby. It's my new baby. Me laitetaan tää, mihin mä laitan tän turvaa? Tänne kaappi. Tää on hyvä idea. Syy papukaijat. Ämpö mun pyllyn. Mä kohasin sun pyllyn. Se ois harmi, jos mun pylly näkyis tällä videolla. Mä käytän mun pyllyä clickbaitina. Se on pikkukuvassa. Se on ihan salee pikkukuvassa. Hyi. Mene siihen. Trollbirds. Älkää trollatko. Trollbirds. Hei Ykä, voiko sä sanoa videolle jotain? Toto! Ykä! Kelakka, että nää on dinosaurusten jälkeläisiä. Tälleen ne tyrannosaurukset käyttäytyi siellä luonnossa. Ne vaan oli tämmösiä trolleja. Siinä on meitsin kulta ja siinä näkyy tuo vanha 1060. Siellä on kanssa Ryzen 1600, jonka ostin silloin vähän ennen kai tota. Mikä on palvellut meitsiä hyvin ja no totta kai siellä on kaikki SSD:t ja parit kovalevyt ja semmoset ja joo näin joudut on vähän sotkuna. Se on vähän sama juttu kuin että mulla kesti kolme vuotta laittaa noi etupaneeli USBit kiinni. Niin no on jo vähän semmonen samanlainen tarina, että mä pistän ne sitten joskus kiinni. Nää linnut nyt innostu. Joo, mutta me otetaan toi ja laitetaan uusi tilalle. Täältä näin tutoriali, että how to take graphics cards off. No niin, olisikohan meillä sille semmonen bussi? Koska tää näytti, se on menossa Alisalle, niin me laitetaan ne tänne tämmöseen antistatikbussiin. Meidän pitää löytää, mä tyysin, että mä tarviin ruuvimeisseli. Ihan kuule me sekkaa. Nyt otamme, tämä on väärä puoli. Tää on tämmönen hieno ruuvimeisseli. Mulla olisi parempiakin tuolla, koska tää on vähän huono tähän. Ei anneta sen häiritä. Toi sopii paremmin tähän koneeseen, kun tää on muuten kokonaan musta. Ja se on sitten kanssa musta.
tätä konetta ei ole mitenkään värikoodattu, niin ei sillä ole mitään merkitystä. Tuolta napsautetaan tuo irti. Siinä. Alisa saa tän. Tänne sen pitää ostaa vaan uusi toi virtalähde, että se tukee tätä. Nice. We put it in the auntie's daddy bag. There it goes, my baby. No, let's get the new one. Tää villapaita ei muuten ehkä välttämättä kaikista paras vaihtoehto tähän asennushommaan, mutta ei se haittaa. Täältä muistetaan ottaa tää suoja helvettiin. Linnut on yhtä innoissaan kuin minäkin. Wow! Katsokaa miten hyvin se sopii tänne. Nää on ihan saman väriset. Tää on muuten 5/5. Tää johtoja pois sieltä. Ai täälläkin on muovi. Tää ei oo hyvä jättää kiinni, koska sit tuoksattais vähän palaneille muoville varmaan. Täältä toinen tommonen piilo. Tarkenna. Se päätti olla kusipäät meidän kamera ja kustottu meidän kuvaamisen, koska mulla on toi tarkennuspiste tuolla. Emoilis mä just tajusin. Noin. Tää on iso. Onks mä laittaa sen tähän ylempään? Sillä ei varmaan mitään merkitystä. Oot se vanha tässä? Mä en epäironisesti muista. Let's line it up. No. Onkohan nyt siinä? Kai se on. En oo ihan varma. Se sopii niin paljon paremmin tänne kuin se edellinen. Tää tarvii vähän enemmän virtaa kai kuin se edellinen. Onneksi meillä on täällä näitä systeemejä. Näitä löytyy. Ja mulla olisi vielä tuolla, kun toi modulaarinen ei molemmin, niin lisää näitä. Noin. Meillä olisi RTX 2060 siellä. Siinä niin. Eikö kaunis? Mun mielestä se on helvetin kaunis. Sit katsotaan toimiikseen. Ei pojat, arvakkaa mitä. 1. Se toimii. 2. Siinä on ledit. Siinä on tossa noin on tommonen ledijuttu. Ihan sikä siisti. Mulla on tuolla emolevys jo ja sit noi saa kai jotenkin synkattua. Tai ehkä ne menee jo synkin, sen mä tiedän. Mut siinä on ledi. Ihan sikä siisti. 5/5. Mä oon tosi onnellinen. Mulla on tässä toi paperit valmiina, koska tää on niin exciting. Mitä? Ok. Mitä? Kato tuota näyttöä. Joo, mä tiedän, se on kun meillä on asennettu drivereet vielä. En mä tiedä, se liittee ottaa pois jotain. Nyt se lataa ne driverit, kato. En tiedä mitä kävi, se lopetti piippaamisen ja nyt siellä GeForce Experience päivittää. Ja mitä se... Miksi Discord sanoi äsken jotain? No. Se sanoi taas. Aa, se on tosta mikistä. Ei sit mitään. Nois. Miksi se? Haista. Aa, siinä lukee 260 super. Mä sain vanhalla näyttiksellä pubkissa semmoset 90 fps. Ja kattokaa tota. Okei, se me tiputaan täällä nytten, niin vanhalla näyttiksellä varmaan lagais, mutta... Mennäkkaas, kun me laskeudutaan kunnolla tonne maahan, niin sitten toi nimittäin kävi äsken tyyli jossain 200. On aika 5/5. CS pyörii 200 vähän päälle freimiä sekunnissa, paitsi etten kokeillut kompissa vaan yhden pelin armreissiä, mutta paremmin kuitenkin. Pupki pyörii täysillä asetuksilla 90-150 freimiä sekunnissa. Tiputan kuitenkin asetuksia vielä hieman alaspäin, sillä haluan pelata 144-hertsisellä näytölläni mahtavasti. Tämä on aika iso muutos, koska vanha näytön ohjaimeni ei pyörittänyt pubkia täysillä asetuksilla ollenkaan. Tässä tapan TF2:ssa yhden sniperin ja kohta engineerin, koska minä olen hyvä pelaamaan Team Fortress 2 -nimistä peliä. Moi Elsuri313, koska säkin tykkää TF2.
Minecraftissa voin nyt räjäyttää 3 dynamiittia. Jos yritän räjäyttää 4, koneeni kaatuu. Tähän tarvitaan siis parempi näytönohjain.